Muistan tämän hetken niin tarkasti. Mun sydän hakkaa rinnas niin kovaa, tuntuu, että se kohta hyppää kurkun kautta ulos. Kirves osuu kerta toisensa jälkeen oveen, siitä lentää palasia irti. Se koko ääni kaikuu rappukäytävässä. Mä mietin, että mitä jos joku kuulee tän? Mitä jos poliisit tulee paikalle? Se, mitä mä en tossa vaiheessa vielä tiennyt, oli se, että poliisit tulisi yllättää mut täysin parin tunnin päästä. Tää oli se yö, kun me päätettiin lähteä näyttää Jaakolle. Jaakko oli uhkaillut meitä ja meidän perheitä. Ja me päätettiin näyttää hänelle, että meidän kanssa ei pelleillä. Tää tilanne johti siihen, missä ovia hajotettiin. Toista jopa hakattiin kirveellä. Ovea siis. Ja lopulta poliisit oli mukana kuvioissa. Tervetuloa videon pariin. Moi, mä oon Joona, kokemusasiantuntija, a.k.a. Vantaan jätkä. Mä teen videoita, jos mä käsittelen mun entistä elämää päihde- ja rikosmaailmassa. Edellisessä jaksossa mä kerroin, että mistä tää kaikki lähti. Jaakko oli varastanut mun sen aikaisen parhaan ystävän lääkkeet ja kostoksi me ryöstettiin Jaakko. Ton jälkeen Jaakko uhkaili meitä ja meidän perheitä. Tuo tilanne päivä päivältä vaan kiristyi ja lopulta me päätettiin lähteä kostamaan. Ja siitä oikeastaan tää tarina alkaakin. Jos et ole nähnyt part 1, sä voit katsoa sen nyt tai vaikka tämän jälkeenkin. Tästä jaksosta saa hyvin selvää, vaikka sitä ei olisi katsonutkaan. Mutta mä pistän sen part 1 kumminkin tähän ruudulle nyt näkymään. Niin kuin mä äsken kerroin, me oltiin päätetty lähteä kostamaan. Keskellä yötä meidän porukka hyppäsi autoon ja me lähdettiin kohti Jaakon asuntoa. Jonttu ajoi, sen aikainen paras ystävä, koska multa oli lähtenyt kortti. Me kaikki oltiin vahvasti päihtyneitä, ei kyllä alkoholista, mutta päihtyneitä kumminkin. Autos oli semmonen vähän outo tunnelma. Semmonen niinku jännittynyt, mutta niinku raivoisa. Et nyt me näytetään sille Jaakolle ja meidän kanssa ei pelleillä ja me oltiin varustauduttu erinäköisillä työkaluilla. Mut kyllä mä huomasin siinä, että porukka oli aika hermostunutta. No, lopulta me päästiin sinne Jaakon pihalle. Parkkeerattiin auto vähän siitä rapun edestä pois, ettei niinku heti siihen rapun eteen, ettei niinku, se rekkari näkyisi ikkunoista ja noin. Tässä vaiheessa mun sydän alkoi jo hakkaa ihan jotenkin tosi kovaa ja jännitti, että mitä tästä oikein tulee. Yksi innokkaimmista meidän porukasta meni siihen rapuovelle ensimmäisenä, otti semmoisen ison kiven ja alkoi hakata sitä lasia rikki. Puhun siis rapualaoven lasista. Se lasi oli yllättävän kestävää, se ei niinku meinannut millään hajota. Tuli kyllä säröjä ja tämmöistä, mutta se oli jotenkin tosi vahvaa
tekoa se lasi. Varmaan 10-15 minuuttia sitä siinä hakattiin. Ja siitä jossain vaiheessa kuuluu, kun joku huutaa, että mitä hemmettiä te teette siellä. Tässä vaiheessa mulla heräsi ajatus, että pitäisikö tästä perääntyä. Ja ehkä tämä ei ollutkaan niin hyvä idea. Jotenkin, kun mä katsoin muita, niin mä en tiedä, heräskö heillä sama ajatus, mutta me oltiin niin vahvasti menossa eteenpäin, että se ei pysäyttänyt meitä. Lopulta siihen rapun lasiin tuli reikä, josta sai käden silleen, että sai avattua sen oven sieltä toiselta puolelta. Me asteltiin rappuun, niitä lasinsiruja oli siinä rapun aulassa siitä ovesta ja käveltiin kohti hissiä todella jännittyneissä tunnelmissa. Hissimatkakin ylimpään kerrokseen tuntui jotenkin todella pitkältä ja jännittävältä. Mä olin 20-vuotias ja tää oli mun ensimmäisiä tämmösiä niin kuin vakavempia tekoja. Kun me päästiin sinne Jaakon kerrokseen, ensimmäisenä me peitettiin naapureiden ovisilmät teipillä, jottei niistä kukaan, jos katsoisi siitä, näkisi mitä me tehdään. Sen jälkeen alkoi oven hajottaminen. Kirves, ruuvimeisseli, potkut. Kaikki löi ovea vuorotellen. Se ääni oli aivan järkyttävä. Koko rappukäytävä kaikui. Ovi alkoi hajoa siitä pala palalta. Tää kesti oikeasti 5-10 minuuttia. Lopulta me nähtiin jopa se oven lukko siitä, että se aukeaa. Me saatiin, me työnnettiin kirves siihen lukon väliin ja potkastiin, mutta se ovi ei auennut. Siinä vaiheessa mä muistin, että Jaakolla on se takalukko siinä ovessa ja se pitää sitä ovea kiinni. Me oltiin oltu niin kauan siinä rappukäytävässä, että me päätettiin luovuttaa. Me lähdettiin pois sieltä rapusta ja mentiin takaisin autolle. Kun mä pääsin takaisin autoon, tunnelma oli aivan erilainen. Joku nauro, joku kiroili, adrenaliini virtasi. Mutta yksi asia, mistä me oltiin kaikki samaa mieltä, oli se, että Jaakolle meni viesti perille. Siinä paluumatkalla päätettiin käydä McDonald'sin drive-in kaistalla. Se tuntui absurdilta. Just äsken me hajotettiin kirveellä ovea. Nyt me tilattiin ruokaa Mäkkäristä. Siinä drive-in kaistalla, kun me odotettiin ruokaa, mä sain puhelun. Se oli Jaakko. Mä vastasin siihen. Jaakko vaan sanoi, kannattiko? Se hoki varmaan
4-5 kertaa. Mä en vielä ymmärtänyt silloin, että mitä se tarkoitti sillä. Mä suljin puhelun ja mietin vaan, että se vaan oli jotain se omaa höpinää. No, me lähdettiin ajamaan kohti mun kämppää. Siinä, kun ollaan jo melkein perillä, mä huomasin auton tosi oudossa paikassa. Se oli niinku kävelytiellä. Mä vaan ehkä mietin vähän, että miksi toi on tossa. Mut en murehtinut sitä sen enempää ja jatkettiin vaan siihen kotipihalle. Samalla sekunnilla kun me oltiin käännytty siitä risteyksestä, niin se auto sytyttää pillit päälle ja lähtee meidän perään. Siinä vaiheessa mä tajusin, että me ollaan jääty kiinni. Mutta me oltiin kaikki siinä, että nyt ei puhuta kuulusteluissa mitään. Että nyt kaikki pitää suunsa kiinni. Mutta menikö se noin? Mitä tapahtui kuulusteluissa? Mitä tapahtui oikeudenkäynnissä? Entä muut seuraukset? Siitä mä kerron teille ensi jaksossa. Jos sä haluat ilmoituksen heti siitä jaksosta, kun se on ulkona, tilaat tää kanava, niin sä pääset heti katsomaan, kun se on tullut. Kiitos jo kaikille tilaajille. Ja tähän loppuun mä ehkä vielä haluaisin sanoa, että nyt mun kanavalla on myös nämä superkiitokset käytössä. En siis mitenkään erikseen pyydä laittamaan niitä, mutta jos susta tuntuu siltä, että sä arvostat tätä mun tekemää materiaalia ja haluat tukea tämän mun kanavan kehittymistä, niin nyt on mahdollista tukea tätä mun kanavaa. Mä haluaisin myös mainostaa mun Instagramia @joonakokemus. Mä laitan sen vielä tähän ruudulle. Siellä Instagramissa te voitte laittaa myös mulle niinku henkilökohtaista viestiä, jos te haluatte kysyä jotain päihde- tai rikosasioista tai joku askarruttaa mieltä. Mä vastaan mielelläni kaikille niinku katsojille, ellei niitä nyt ala tulee jotain ihan järjetön määrää, mutta mä pyrin vastaamaan kyllä niinku ihan jokaiseen viestiin. Et pistäkää mun Instagramin seuraukseen. Mä alan myös jossain vaiheessa laittaa sinne jo ennakkomateriaalia mun videoista ja mahdollisesti semmoista materiaalia, mitä ei tule ehkä tänne YouTuben puolelle. Mutta se vasta vähän myöhemmin, mutta kannattaa ottaa ihmeessä jo haltuun nyt. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää videon katsomisesta. Me nähdään taas ensi viikolla. Siihen asti Vantaan jätkä kiittää ja kuittaa. Se on moro.